Viimeinen jeans. Sieltä esittää orkesteri. No, siinä. Aha, joo. No niin, no siltä esitellään ensiksi. Tässä on Jukka Moilanen, kitara, ja tässä vieressä on Juha Isoaho, soittaa kitaraa, perkussiota ja laulaa. Sitten siellä reunassa on Merja, oot siellä ranta vai turvata? Ihan kumpi vaan. Okei. Okay. Ja hän laulaa ja tuota, on soittanut Kosketin soittimia tällä keikalla. Ja sinä Hannu Leskinen tulee soita bassoa ja laulaa taustoja. Kirjastossa niin päätetään tämmöisen vähän ennen tämmöisen pienen tarinan tynkään, tarinalauluun, joka aiheuttaa sijoittua niin kuin ehkä ei nyt ihan vielä, mutta vähän tulevaan vuoden aikaan. Tällaisen lumijuttua. Eikö se ole? Ei. Jollakin saattaisi tulla mieleen. No katsotaan mitä tulee mieleen. Saa tulla sitten kertomaan, mitä tuli vielä. Me ollaan päästä meidän kanssa flunssasi ja oltu tänään. Ei ole mikään biisi katkenut kesken vielä tunniksi. Yritetään selittää tästäkin. Kiitos.